Morjesta. Kohta alkaa joululoma. Huomenna on päätteispäivä. Joululomalla taas on hyvin aikaa pelata pilistä, niin ajattelin puhistella pöytää. Tämä pöytähän on ollut mulla nyt aika tarkalleen 2 vuotta. Siis melko tarkalleen 2 vuotta. 2 vuotta sitten joulualla se tuli. Niin. Katsotaanpa, niin kun olen puhistanut, niin vähän näitä verkkaan tulleita jälkiä jo, että olisiko kohta veranvaihun paikka. Katsellaan. Täällä aloituspäässä on aloitusjälkiä hyvin niin näkyvissä. Tuota pölyä on kertynyt. Tuonne sitä kertyy aina pölyä. Pitää puhistella tuonne vallien alle. Ja muutenkin on pölyä, niin pitää puhistella. Sitten tuossa näkyy noita rantoja, aloituslyönneistä tullut rantoja. Tuolla näkyy hyvinkin pölyä. Pitää puhistella pois. Tuossa on sitten tuo on kulunut jännästi tuo, mikä nyt on kärkipallon paikka täällä pisteiden kohdalla. Niin yleensä kärkipallon paikka, mutta ei aina. Joskus on kärkipallon eri kohdassakin tännempänä, mutta se on kulunut. Ja täällä näkyy sitten tämmöisiä rantoja oikein selkeästi tuota, mistä palloja laitetaan kasipallossa tuohon, vaikka sitten ne pukataan tuonne pisteelle, niin tuommoiset rannot. Täällä näkyy myös tuommoista raitaa jostain syystä tuonne vallin viereen tullut. Joku suositus jossain biljardiverkkokaupassa oli, että sen kotikäytössä ehkä semmoisen 1-3 vuoden välein voisi vaihtaa, mutta kannattaisi vaihtaa tuo verka. No, mä en nyt ihan vielä ole sitä vaihtamassa kuitenkaan, mutta katsotaan nyt sitten. Kyllä se jossain vaiheessa tulee eteen, mutta tää on semmoinen verka, että tää on niinku liimattu kiinni tuonne pöydän alle. Edellisessä pöydässä oli sillä, että sillä pöydän alla oli sellaiset puulevyt liimattu, johon se verka oli niitattu, niin se oli vähän helpompi vaihtaa, mutta tähän on liimattu, niin en tiedä, miten se onnistuu itseltä, mutta en nyt vielä sitä ole ihan vaihtamassa, mutta nyt puhistellaan. Pölyt pois. Pari harjaa näitä on esitellyt ennenkin, mutta tällä pienemmällä saa vallin alla. No kyllä tälläkin varmaan saisi, mutta tällä vähän paremmin pölyt pois. Sinne pallopussiin. Siinä on reikä, niin lattialle sieltä. Pallopussin pohjassa on reikä. Ei tosi niin iso, että pallot sieltä mahtuisi, mutta pölyt mahtuu. Pallot on otettu pois. Muistellaan pöytä. Mähän kävin siellä turnauksessa Oulussa City Billiardissa. Tuossa viime lauantaina. Ja meni ihan tosi hyvin. Yllättävänkin hyvin. Mä oon joskus sanonut videollakin, että ei se mua se kilpapelaaminen sillä lailla innosta. Että en oo pilispöytää koskaan sen takia ollut hommaamassa, että niin kuin haluaisin kilpaa pelata. Tai mitään kisoja. Eikä mikään kisakuumi kyllä noussut siellä turnauksessakaan, vaikka hyvin menikin, mutta ei noussut kisakuume sielläkään. Niin, saa nähdä, tuleeko sitten koskaan käytyä yhtään muuta turnausta. Ei se nyt mitenkään huonokaa kokemus ollut, ihan hyvä kokemus, mutta en ole semmonen ehkä sitten kisailijatyyppi siinä mielessä.
Tässä kohtaa on hirveän määrä tämmöisiä pallon iskemiä. Täällä on pallot on täällä aloituspakassa, niin sitten pallot tietysti vähän pomppaa, lyöntipallokin, valkoinen pallo. Tässä on tommosia iskemiä. Hyppäät aina siihen kohtaan sitten. Joskus on ollut kaverten kanssa, kun pelattu, niin puhetta, että voisi aloittaa tuota toista päästä. Täältä päästä kuuluu tasaisemmin pöytä. Nyt on pöytä harjattu, niin pelataanpas vähän pilistä. 9 palloa vaikka. Nelonen meni, ei kun vitonen. Vitonen meni pussiin. Jäi vähän hankalasti kyllä. Tämä ykkönen tähän. Voisi sitä löydä push-outinkin. Minä en löydy muistaakseni yhtään push-outia. Olenkään siellä turnauksessa. En muista. Minua vastaan löytiin kyllä muutama. Yhdessä laitoin sitten vastustajan jatkamaan peliä. Muissa jatkoin itse. Jos nyt löysi tästä push out. Tarkoitus oli sanoa safety, ei push out tässä tapauksessa. Safety löin nyt. Ja push out ja siellä siis muutama löytiin. Ja turnauksessa. Siinä tuli ohilyönti. Nyt käsipallolla pääsee vastapelaaja. Eli minä itse jatkamaan. Oi. Miten jäi? Jäi vähän suoraksi. Mut kasi on pahassa paikka. Ai, se oli kyllä huono lyönti. Hyvä paikko. Hyvä paikko, niin kuin sanottu. Siinäpä se oli erää 9 palloa. Tosiaan se push out lyöntihän, sitäkin on selittänyt joskus videolla, että erään toinen lyönti, onpa se kummalla vaan vuoro silloin, kun se on erään freimin toinen lyönti, niin sen saa lyö, valkoisen saa lyö ihan mihin huvittaa. Ja sitten se, joka tulee lyömään, niin se saa päättää kun jatkaa. Tuossa äsken siis,
kun löin sen, niin ei ollut kyse pushoutista, vaan safetystä. Pelasin safety-lyönnin sille. No tämmöstä. Pöytä on pelivalmis joululomalle. Onkohan itse? Toivottavasti.